Tytton musiikin musiikkien eliittiä. Tämähän on suoraan taas Wolfenstein 3D:stä tämä kenttä. Ja nyt on musiikkikin. Mikä vittu tää oli? Mikä vittu tän... The Ultimate Challenge on tämä musiikki. Tää on ihan vitun mahtava kenttä, mielestäni. Ja tää on muuten multiplayeris ihan saatanan hyvä kenttä, jos pitäis pääsee raiskaamaan. Jun Joilu! Jun Jun! Shukstofu! Oho, väärä ovi. Eikö seinä? Ihan kohta. Tää on muu. Tän vitusti. Sekretteja. Tämä lopu ei mee. Musan tahtiin, mut ei voi mitään. Päistäkää vittu. Nyt mennään tappamaan se vitun Hans Grosse. Hans Grosse on tämän kentän vastus. Bossi. Eli Wolfenstein 3D:n ensimmäinen loppari, eli bossi, Hans Grosse. Guten Tag! Muuti! Tosiaan se on tällä kertaa vähän erinäköinen että se on niinku kyberdeemoni. Tällä kertaa en tapa sitä Rocket Launcherilla, koska olen huora! Ei kun siis kusipää. Come on! Ja sinne vaan. Terve vaan kahvista. Jumo! Eiks vitu jumalauta tot on muuten buffa? Tuhoi saatana. Sinne meni. Oi, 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 oi. Sinne meni. Onks tää muuten secret? Eiku täällä on Wolfenstein 3D secret. Sieltä saa extra lifein. Siellä on sit niinku exitti. No mitäs? Terve vaan. Sehän on vanha ystävämme, Commander Keen. Keenihän se siellä. Jonnet ei muista. Minä muistan. Ehkä me päästämme heidät tuskistaan nyt. Oh. Oho, oho. Tämä seuraava sitten saa räjähtää. Oh. Sitten tämä tapa. Plasmaa pyrsiis. Itse asiassa otti granaavalla sitä, mutta se oli siinä sitten. Siinä oli tämperin secret leveli putkeen. Se meni 100%. Ja vittu melkein 3 minuuttia. Ja seuraavaksi ja siitä tuleekin in koko pelin paskin in. Eli suburbsit. Sinne vaan. Terve vaan. Moi.